Moro moro. Hyvää huomenta. Uusi YouTube-channel taas tehtynä ja olo ihan moi bien. Tuntuu tosi hyvältä sillä unelmoida Espanjan lämmöstä joka talvi lokakuusta maaliskuuhun. Olisi ihan tosi upea niin kuin asua Espanjassa talvet ja kesäisin Suomessa tai jossain muussa valtiossa. Sitten olisi mageet silleen niin kuin inspiroitua taiteesta ja kulttuuritapahtumista ja tee jotain tehtävää silleen niin kuin joka päivä parhaan mahdollisen kyvykkyydellä ja uskoa tulevaisuuteen valaisasti niin kuin uskonkin. Mukavaa päivää. Moi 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 moi.